heittänyt. Maailmantilanne, Jypin tilanne ja näin edespäin. Härään pyllyä ja Tupamäki on Jypin päävalmentaja. Ja sitten komea kutia sinne menee. Pyörällä iskee kiekon reppuun. Juhi Saataselle ensimmäinen syöttöpiste. Tällä kaudella kärppäpaidassa tulee jo ensimmäisessä erässä. Ja aivan nappiin syöttö sinne Mika Pyörälään. Lapaan kenttällä viistää ja Pyörälältä hyvä viimeistely perään. Ja siitä 1-2 lukemat taululle. Matti Aaltonen oli kyllä näkyvä hahmo, että ottelu ensimmäisessä erässä ampui heti peli alussa 150. Maali rautoihin kiekko ja sitten aivan maailmanluokka passi läpi kentän Mika Pyörälälle, mistä tuli se kärppien viimeisin maali. Sitten jälleen Aaltonen pistää syöttöön ja Pyörälä lataa ja sinne menee ja Aaltosella jo 2 tehopinna. Pyörälällä 2 maalia tässä illassa ja 3-1 johtoasemaan menee kärpät. Kuin uudesti syntynyt. Aaltonen jälleen loistava pitkä syöttö ja sitten Pyörällä vapautuu siitä maali edustalta ja siitä täräyttää myös hienon osuma. Sonheskalle syöttöpiste ja Koiri Kuni käy siinä omaa vääntöä maali edustajan miehenä puolestaan omaa tärkeää työtä tekemässä hänkin, vaikkei pääsekään tästä pisteiden valoa. Ja kyllähän nämä Juha-Matti Aaltosen passit tässä pelissä ovat taas olleet aivan... Ja Koiri Kunikää poikittain Juha-Matti Aaltoselle. Aaltonen pari syöttöpinnaa tästä illasta toistaiseksi kasassa, kun peli ei puoli välissäkään. Koiri Kunikä ampuu ja ampuu maaliin. Ja siinä on 3 syöttöpinna Juha-Matti Aaltoselle. Ja Koiri Kunikä tällä kertaa kiittää kuittaa Juhisa Aaltosta tästä ja iskee komean osuman yläpesään. Ja näin käyttää ylivoimansa hyväkseen. Kärpät on aikamoinen. 3 maalia nimittäin on passannut. Tässä toki Koiri Kunik haltuunotto, pikkasen polkee siihen lähemmäksi maalia ja sitten todella komea laukaus lähtee yläpesään ja Sonheska saa Juha-Matti Aaltosen kanssa syöttöpisteen tähän maaliin ja näin ollen 4-1 lukemiin hankkiutuu kärpä tässä illassa. Tähän pääsee Jyp väliin, mutta isä kiekkoa pois omista. Juha-Matti Aaltonen ja Aaltonen lähtee nousemaan. Nyt Aaltonen hommaa rangaistuksen seuraavaksi Jypille ja näin ollen kärpät pääsee pelaamaan ylivoimaa. Koukkaaminen on tämä jäysyy. Sinäinen pelin haastattelussahan Juha-Matti Aaltonen sanoi, että jos jollain liigaseuralla tulee tarvetta pelaajille nyt, kun näitä pelaajia alkaa NHL:ään poistumaan jossain kohtaa, niin ei muuta kuin hänelle viestiä, niin hän pistää tuonne heidän WhatsApp-ryhmäänsä sitten viestiä, että kyllä sieltä hyviä pelimiehiä löytyy enemmänkin. Jos tällaisia Juha-Matti Aaltosen kaltaisia miehiä, mikä Aaltonen on tänään panokseltaan kärpille ollut, niin kyllä kannattaa siellä seurojen kyllä olla hereillä. Sieltä parin miehen paine tulee Jypiltä kimppuun. Koiri Kunik pelaa Juha-Matti Aaltoselle ja siinä on paikka ja siinä on maali. Siinä on Kasper Puution iskemä 6-3 maali. Ja Juha-Matti Aaltoselle maagisesti 4. syöttöpiste tässä paluupelissä. Sieltä nähdään vielä tämä tilanne uudestaan. Koiri Kunik, sitten Juha-Matti Aaltonen ja Kasper Puutio noussut maali edustalle. Ja täysin vapaaksi on jälleen päässyt tähän mies hiipimään sinne Jypin maali edustalle. Ja Kasper Puutio lyö lukemat 6-3 kärppien hyväksi.